Mä en kaatumista pelkää. Ja tää laji on opettanut mua kaatua. Kaatuminen on mun mielestä hyvin olennainen osa lajia. Tässä jaksossa puhutaan vammoista ja maajoukkue osallistuu parkskeittaamisen maailmanmestaruuskilpailuihin Sao Paulossa. Viimaa tullut. Ummilla toki on ilman mitään paineita. Naula ranit ilman lisäaineita. Jahta sitä paikkaa. Trikellä ei väli, mutta tyylillä raidaan. Katsokaa mikä kätsä! Chasing the Spot-ohjelmassa seurataan Suomen skeittimaajoukkuetta olympiakarsintakilpailuissa. Samalla selvitetään skeittaamisen hienoudet ja outoudet. Mä en kaatumista pelkää. Ja tää laji on opettanut mua kaatua. Siis että niinku, jos mä kaadun kadulla niinku ilman skeittiä, niin mä osaan niinku paremmin ottaa sen kaatumisen. Kaatuminen on mun mielestä hyvin olennainen osa lajia. Tavallaan se on jollain tavalla myös aika koukuttavaa silleen, että välillä sä kaadut ja koet niitä surullisia hetkiä, niin sitten ne onnelliset hetket, kun sä onnistut, niin ne tuntuu niinku vielä paremmalta. Kyllä mä joka kerta kaadun. Sitten sä tiedät, että sä oot tehnyt jotain. Ja sitten sä tiedät, että sä oot ehkä tehnyt väärin. Mutta silloin, kun sä oot epäonnistunut, sä tiedät, että sä oot tehnyt kuitenkin jotain. Että jos aina vaan menet sitä keskitietä, niin sitten se rupeaa tuntuu puuralta. Että sä vaan meet aina sitä, niin teet ne vakijutut. Tää on kiva. Moikka! Kai niillä pannuillakin on tarkoitus vähän rauhoittua tai jotain. Sanotaan näin, että nyt kun oli silleen puolikuntoisa se pari vuotta, niin ne pelotti paljon enemmän kuin silloin, että ottaisi, koska jotenkin se, että et se pystyy hallitsemaan sitä lautaa tai omaa kroppaa lähellekään samalla. Mut sit kun pääsee siihen NS-takakeno-oloon, eli niinkö vaan lauta vie, niin ei ne kyllä silloin. Et kyllä sitä osaa ne omat rajat. Taistelu! Kansakuntien taistelu! Hyvä Suomi! Mun nimi on Matti Hänninen. Mä oon fysioterapeutti OMT, eli mä oon erikoistunut tuki- ja liikuntasairauksien hoitoon. Sä kaadut, aina sä et pysty reagoimaan. Se, niin kuin sanottu, että jos tullaan kovalla vauhdilla, jos et ole varautunut tavallaan millään tavalla, ne on aika hallitsemattomia välillä saattaa olla. Just sen takia se vaan stoppaa yhtäkkiä se liike ja se johtaa vammaan. Yleiset kouluhut, mitä skeittauksessa tulee, niin mulla ainakin aika monesti lonkka vähän tummuu, kun tulee otettua pannui silleen, että lähtee alta. Sitten näihin tulee kans aina patit. Ja sitten kaikki kyynärpäät. Kyllä niitä tulee. Jos sit tullaan tosi niinku sellainen jäykin kropiin, niin sille tulee herkästi jotain vammoja. Versus että sä saat joustaa hyvin vastaavasti, niin keho kestää sen paremmin. No ei mun mielestä oikeastaan niitä edes pysty välttämään silleen, että ne kuuluu. Mutta ei ne aina silleen, ei satu ees, tai siihen tottuu. Aina kun on vamma tullut, kannattaa olla yhteydessä fysioterapeuttiin tai käydä lääkärillä näytillä ehdottomasti. Kun koko prosessi menisi alusta loppuun hyvin ja se pystyisi jatkaa skeittaamista hyvin ilman, että se rupeaa ongelmallisesti tulee paljon myöhemmin. That's all I can say. Justice! For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Uberi tässä ootellaan. Lähetään ihmishuoltamoon. Himopannut tuntuu, että lähti lantioon irti ja sit tuntuu, että häntäluun hävisi ja nyt on ollut nimunen aika kipeä. Ai. Good, relax. It's a hot night. Burning. Sucks, right? 6. Viima on tullut.
Good. Big turn, big turn, big turn. Okay? This is the stretch. Keep pinching, keep pinching, keep pinching. It's almost gone. Okay. Wow. That's cool, because you know what to do, right? Brasilian siistein boom crack. Ehkä koko maailma. No kypärääkään ei varmaan käytetä oikeasti sen takia, että se ei oo cool. Mut mäkin oon miettinyt koska kyllä mäkin esim. Kun mä lumilautailen, niin kyllä mä käytän kypärää, mut sit skeitatesen. Ja on se ihan tyhmä, ihan samanlaisen pää voi lyödä skeitatessa. Jopa ehkä pahemmin, koska onhan asfaltti paljon kovempaa kuin lumi. Mä tulin kerran vahingossa tänne sillä, että kypärä ei ollut mukana, niin mä en skeitannut. Koska sit se vahinko niin sattui. Kyllä siinä on vähän kaksi puolta ainakin, mitä itse miettii, niin on toinen, että sä pystyt ainakin nuorilla skeittajilla, sä saat siitä liikaa rohkeutta, että tavallaan sun skillsit jää sinne taakse ja varsinkin jossain hallissa toi olla tosi vaaraista, kun pikkujannut menee vaan suojat päällä ja siellä pitäisi kaikki olla toistensa seassa, mutta onhan se jollain tapaa joku myös miltä näyttää ja muuta. Että kyllähän skeittauksessa menee sekin, että miltä näytetään ja siitäkin saa sitä fiilistä skeittaukseen, mutta kypärän nosto niille, jotka käyttää kypärää. Kypärän käyttö skeittauksessa liittyy enemmän siihen, että ajatellaan, että ei se kuulu osana. Kun mä skeittaan streettiin tai parkkiin, niin se ei vaan jotenkin kuulu siihen. Mutta sitten ajatellaan, kun mennään verttiin. Ilmaa on paljon. Yleensä siellä nähdään. On polvisuoja, on kyynärsuoja, on kypärä. Koska siellä ne lentomatkat on niin paljon korkeampia, tuolla on niin paljon korkeammat alas. Se olisi hölmö olla pitämättä siellä. Mutta sitten tosiaan tämä streetti- ja parkkiskeittaus on erikseen, että se ei ole ehkä niin siisti juttu pitää päällä. Junnumpana huomasi, että ei se tullut oikein pidettyä huolta kehosta, mutta kyllä nykyään kyllä pitää venytellä, että pysyy lihakset kunnossa. Ja sitten kyllä mä aina lämmittelen ekaksi. Ihan vaan sen takia, että tuntuu muuten huonolta, silleen kun ei ole kroppa valmiina. Ja se olisi kuitenkin järkevää pitää 15 minuuttia minimiaika lämmittelyä. Jos tulet pyörällä, pyöräät spotille, teet kaikki alkulämmittelyliikkeitä ja sitten valmistaa se koko pään ja kehon yhdessä. Ja sitten sä oletkin valmis skeittaa. Kun lihakset on vahvat, ne suojelee paremmin niveliä. Sä paremmin pystyt vastaanottamaan erilaisia iskuja. Eli se iskuja mä tarkoitan siinä vaiheessa, kun sä ländäät joku tempun korkealta. Lihakset pystyy paremmin tukemaan niveliä. Totta kai mitä paremmassa kunnossa lihastoiminta on, keho on, pystyy skeittaamaan myös pidempään. Skeittaus on sun kropalle tosi kuormittava, niin jos tekee vaan sitä, niin sit se on aika lailla kuormituksen perään. Et kyllä on mun mielestä hyvä, että se ympärillä on vähän jotain muutakin. Mut kyllä mulla on se vika, että en mä skeittaamisen jälkeen ole venytellyt. Ja jos mä treenaan jotain yhtä liikettä, ja kun se on kuitenkin vähän yksipuolinen sit sillä, niin kyllä mä tunnen seuraavana aamuna, että jotain on tehty. Nykyään on niin paketissa, kun lähtee sessareitten jälkeen himaa silleen, niin kankihanuris, että ei sitä nuorempaa tarvinnut funtsia mitään. Jos ei just ollut niinku pää kainalos, niin se ei haitannut sitten. Ja sitten seuraava aamu ihan tikistää niinku päivänä, et ei mitään. Tultiin paikkaan nimeltä Cape Cool. Jos haluais vähän saada itsestään enemmän irti, niin kyllä sitä pitää nähdä vaivaa totta kai. Pitää kehostaa paremmin huolta ja ravintopuolesta ja muusta, mutta no en mä siinä ollut mikään kovin edelläkävijä. En ole ehkä koskaan ollutkaan, mutta Skateboarding is universal all over the world. No matter what language you speak, skateboarding. That's it. Alkaa kuoriutua tämmönen puulirotta itsestä ehkä. Mä käyn aamulla aikaisin skeittaa, että mä saatan olla täällä 6:30 kesäaamulla.
niin sitten täällä on semmosia niinku aikuisempia jamppoja, niin kaikkien niiden kanssa puhutaan nykyään, että ne ei ota enää perjantai-kaljaa. Ne haluaa olla lauantaina iskussa, kun tulee aamulla aikaisin tänne. Tää on raittiuslaji. Olympiavoittaja ei kyllä ole se maailman paras kede. Seuraavassa Chasing the Spot-jaksossa mietitään, kuka on paras keittaaja ja voiko sellaista edes valita. Et ei voisi niinku vähempää kiinnostaa, mitä muu jengi kelaa ympäriltä. Samata meikä elämä.